Auttakaa! Auttakaa, mä antaa. Auttakaa. Onko lääkintämiestä? Mä voin pysyä tässä. Mä voin pysyä tässä. Mä en kuule sun. Laita shout. Mene maahan. Maahan, ok. Auta mua, mä oon haavattunut. Oota siinä. Juu, mä ootan. Jäähtää. Mun kaukaisessa ei räjähä naamalla. Sieltä jotain vien tänne näin saman tien. Auttakaa mua pois. Tarkistakaa, että sillä ei mitään... Nostapa kädet ilma. Hän sanoo, että älkää menkö lähelle. Loistava! Nyt voi. Pojat Niemi ja Roppeli, niin ne pitää ampua heti kun ne näkee. Joo, mitä niin, minä sanoin? Meni. Kuulitteko kun minä huulin, että ampukaa kun se räjähtää naamalla? Niin ja mielellään vielä sitten sitä, kun ne omallisen ihan naamassa. Jos yrittää saada ne pysähtymään, niin sitten ne pitää riisua alasti siihen kauas. Niin, sehän se oli se idea siinä, mutta... Ja minä kuuntas kilometrin päällä. Tai että niitten pitää itse...